Joskin liesti. Häkämyrkytys tolle. Tuttikaa, ettei ole mitään pahoja vammoja. Sitten jääkää ulos. Petteri, yksi tajuton ja yksi palovamma kautta sekavuustapaus. Muita ei isoja verenvuotoja. Käy hälyttämässä apua. Ja noita ei oo tossa. Noniin, polttaa. Mihin sulla polttaa? Annetaanko me just selvitystä? Niin sattuu. Vai mitä tehdään? Hengittääks hän? Hengittääks hän? Hengittää. Sitten hän elvytä hän on tajuton nostaa jalat ylös ja niin että menee verta päälle. Mihin sulla polttaa? Mihin sulla sattuu? Täte, okei. Täällä. Noniin. Ei sitä sitoa. Mitä? Ei meillä ole mitään rasvalaastaria, ei me voida sitä sitoa. Ei siihen mitään muuta laittaa. Kun on puhdistettu.